postin tuo, pate jokaisen luo. Tervehdys! Koska unboxaaminen on hauskaa, niin miksikäs ei? Elikkä elämme viikkoa 10. tammikuuta. Elikkä niinkin pitkällä olemme kuin viikolla 2. Mutta postilaatikossa oli muutama paketti. Aloitetaan nyt tästä ensimmäisestä pussukasta. Tämä itse asiassa tuli jo eilen. Ja noin 2 muuta tuli tänään. Ja pussin päällä lukee Controller 6 kappaletta. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Kuusi kappaletta RGB-ledinauhaohjaimia. Mallia pieni. Eli tossa on itse se ohjain. 5-24 volttia huoliin sisäänsä. Piikkiä 12 ampeeria. Ja sitten meillä on kaukosäädin, missä ei ole batteria. Eli tämä eroaa normaalista sellaisesta vastaanottimesta tai kontrollista siinä, että tätä käskytetään radiosignaalilla, ei infrapunalla. Nämä makso alle 2 euroa kappale. Ja tuossa on pari projektia, mihin näitä tarvitsen, niin tuli sitten tilattua varastoon. Sitten meillä on tällainen, missä lukee Shield. Nyt herää kysymys, mikä täällä on. Shield oli yhtä kuin Shield, eli vieraskoneen asukseen IO-pelti. Ja viimeisessä lukee, että spray bottle. Eikä täällä on nämä alumiiniset. Tai siis, mitä matskua tämä nyt ikinä onkaan. Tää on ihan lukittava. Siistii. Onko tässä sumusäätöä? Ei ole sumusäätöä. Todennäköisesti. Nämä oli hivenen kalliimmat. Mutta tarkoitus on, että laittaa noita erinäköisiä tietokoneen puhdistuskemikaaleja. Kattoo miten nää kestää. Sitten on varoitustesti, että muovikassi ei ole leikkikalu. Sellaset! Perjantai 12. päivä tammikuuta. Ja Postelioni on tällä viikolla vähän ankea. Se ei tuonut muuta kuin noin RGB-ledinauhaohjaimet ja ton IO-Shieldin ja ne sumupullot. Joten postia nyt ei tullut, mutta tuli tehtyä heräteostoksia. Tai no, itse asiassa tämän käikäleen, mikä minulla nyt on sylissä, niin tämän minä tein jo viime viikonloppuna. Tuli tehtyä heräteostos. Super Nintendo. Eli Classic Mini. Tämä ei ole ennakkotilattu laite.
tämä ei itse asiassa ole edes Suomesta. Elikkä tota, Gigantissa, Gamehousessa, City Marketti Prismat, ketkä näitä nyt kauppaakaan, niin tämä kyseinen aparaatti ainakin täällä suunnalla, Etelä-Karjalan suunnalla, niin hinta on niinkin halpa kuin siinä 150 €. Elikkä kyseessähän on siis Super Nintendosta tehty miniversio. Tällainen pieni käikäle. Elikkä josta saadaan ääni ja kuva suoraan HDMIllä pihalle ja sitten käyttöjännite tulee mikrouspin kautta. Elikkä paketissa on itse tämä kone, 2 kappaletta ohjaimia, jotka itse asiassa ovat Nintendo Wii yhteensopivia. Ja vastaavasti taas Nintendo Wii Classic Pad toimii tämän käikäleen kanssa. Elikkä täällä on etumaskin takana on portit. Ja sitten täällä on mukana niin tosiaan laite, 2 kappaletta ohjaimia, mikrouspi piuha ja HDMI-johto. Mutta virtalähettä ei tule laitteen mukana, eli astetta jytäkämpi kännykkälaturi saa luvan, tai niin kuin on, pitää olla, niin homma käy ja kukkuu ja rokkaa. Vakionahan tässä aparaatissa on 20+1 peliä, joista 20 peliä on julkaistu. Ja sitten siellä on ekstra Star Fox 2, peli mitä ei ole aikaisemmin julkaistu missään olomuodossa. Ja koska tämä laite ei ole suoraan kaupasta, niin tässä kyseisessä laitteessa on 265 peliä. Elikkä kyseisen keksintöön pystyy ajamaan niin sanotusti custom firmiksen, tai sen pystyy muokkaamaan sellaiseksi. Elikkä sinne pystyy ajamaan pelejä enemmän kuin tarvii. Tollainen 260 peliä. Tai 240 peliä plus ne 21 peliä, mitä se on oletuksena, niin sinne ei oikeastaan enempääkään mahu. Teknisesti toihan on raudaltaan ihan sama kuin Nesmini. Siellä onpa vähän eri firmi sisällä. Sellainen. Ja näitä saa esimerkiksi tuolta Venäjän suunnalta mahdollisesti suht halvalla. Elikkä tää nyt makso. Mitähän tää tuli maksaa? Tämä laite tuli maksaa minulle kuitenkin apattirella 2/3 siitä, mitä vastaava aparaatti maksaa Suomessa. Tosin en minä kyllä maksanut siitä sitäkään. Mutta kuitenkin. Sitten tänään perjantaina tuli käytyä työmaalla, eli tuli oltua töissä. Ja kuinka ollakaan. Tuli tehtyä heräteosto. Elikkä tripodi 2 valolle. Eli tässä on teleskooppijalka ja teleskooppijalka 2 lampulle sillä erolla, että pelkän teleskooppijalan olin ostamassa, pelkkiä teleskooppijalkoja piti liikkeessä olla, niin paljastuikin se, että kaikissa jaloissa on mukana, jos oli 1 lampun malli, niin siinä oli 1 kappale 500-wattisia halogeneja ja tässä oli 2 kappaletta. Kun tämä on 2 lampun malli. Ja
hinta oli 29 euroa alvi nolla. Sellainen. Mie laitan tän nippuun ja katsotaan kohta, minkä näköinen aparaatti tää on. Sitten tähän tulee tehty jo pari pikku modista, tähän kyseiseen keksintöön. Palataan hetken päästä